Kattelee ruokaa. Kyllä. Lihaa. Verkottaa selkyyksiä. Kuukausia tyrmyitä. Kyllä. Heitä kattilasta. Kansi kiinni. Kallasta kehäkäliikin. Ihan normaalista kastutusta. Hienautetaan. Tässä oli kohjoilu. Kaukumatta. Hyvä. Kotiruokaa tuu, lämpöinen kielu kastetettu pöy. Tattaren mielet ja heiluret, laamien aileni. Täällä tuu, kastaudet, lämpöinen. Kohta perähdä ruokaa, lämpöinen kastaudet. Vähän kielu, sitten on siinä. Tuon näyttänyt on pohjoja. Tämä on lautakulla. Tämä on lautakulla. Tämä on varmaan